Täällä me ollaan vanhan homon kanssa heittämässä kiekkoa. Kohta pitäisi mennä heittää talven ensimmäinen frisbee-kisa veljen ja faijan kanssa. Saa nähdä kuin käy, kuinka paljon ne hävii. Ne tulee häviä oikeasti ihan vitusti. Mutta faija oli aika kireellä tuulella. Mä sanon tarjoudun hakea sen kyytiin, mutta ei se saakeen vanha pornokeisari halunnut tulla. Saa nähdä kuinka tiukalla se hermot on tuolla. Veli tulee kohta. Moi! Onko se valmistautunut häviöön? Vittu monen hanskat. Et sä niitä tarvii. Kovat jätkät heittää ilman hanskoja. Vittu, mä olis salilla. Pete on käynyt salilla. Sattuu. Niin tekosyyttä alkaa. Faija oli aika kireellä tuulella äsken. Miksi? No kun mä tarjoudun hakea sen, mutta ei se sanoi, että mä en jaksa kassien kanssa saatana säätää autosta toiseen. Niin huomasin, että sitä vitutti joku. Sitä varmaan vituttaa, kun se tulee tonne kentälle. Ja vielä enemmän se tykkää siitä, kun mä aion kuvata sitä. Siinä on kyllä iso säätäminen, kun ottaa ne kassit. No mä sanoin sitä samaa, mutta se sulki puhelin. Mutta toi asenne, niin faija tulee häviämään. Kohtahan me nähdään se ilopilleeni. Joo, mä en oo ainakaan kuukauteen käynyt, hei. Kato, kun mä toin hyvät talvirenkaat, vähän liius. Onko sulla talvirenkaat? On. Vähän sladi. Sulla on hyvät kitkarenkaat. Talvirenkaat, mistä on kaikki nastat poikki. Mä en oo vaihtanut vielä. No nyt vähän vaarallista ajaa. Ei tää tarvii vaihtaa. Täällä me ollaan frisbee-radalla ja kerros faija nyt, miksi sä oot niin kireä? Niin. Sä et tullut kyytiin. Ei. Miksi? Pelkään häviävänä. Nyt sä sitä pelkää. Pelkään sen takia. Nää hävii kummatkin mulle tänne. Muista sitten kun lopetetaan, että mitä sä sanoit. Niin, te ootte hävinnyt. No niin, me ollaan kolmosväylällä. Tilanne on se, että mä oon yhden häviöllä. 2. Yhden mä oon teille häviöllä. No kohta 2. Mut tuolla menee 2 tulppaa niin sanotusti edellä. Eli se on just sitä, että ne on niin paskoja, että ne ei etene mihinkään. Eikä ne päästä ohikaan, ellei niitä ahista. Pete heittää. Kuvaa sitä. Noin. Nyt mennään jo vitosväylällä ja osat on vaihtunut jo tässä näin, että... Miten ne on vaihtunut? No se on, kun te heititte blokit sieltä. Niin. No me ollaan 2. Te ootte 1. No säkin oot 1. Mä oon 2. nyt. Plus 2. Ne on nyt häviöllä jo 5. Että tästä se kulku kohti voittoa alkaa. Faija vaati, että se heittoa kuvataan, niin kuvataan nyt sitten tää paska. Kuvatta koko ajan. Kestääkö se polttaa? Väylä 15. Mikä on tilanne, faija? Sä oot häviöllä. Onko? Oot, 6 pinnaa. Mikä siellä on viimeinen, kun me pelattiin viimeis, miten silloin? Kysytään mitä viimeisiä saa. Hei faija, miten meni? Tästä lähtee voittoheitto. Voittoheitto. Miten meni faija? He needs some milk! Faija, mitkä on fiilikset? Hyvät fiilikset. Joskus se sullekin aurinko paistaa sinne paskakasaan. Niin se paistaa, niin kuin edellisen kerran kun oltiin, niin silloinhan se paistoi oikein.